2015 Helsingin kaupungin opetuslautakunnan ja opetusviraston virkamiehet päättivät, että Puistolassa on liian vähän niin kuin oppilaita, ja silloin keskusteltiin, lopetetaanko Nurkkatien ala-aste vai tämä Puistolan vanha kansakoulu. Ja päädyttiin, että tässä Puistolan vanhassa kansakoulussa loppui toiminta ja kaupunki jätti tämän vuonna 2015 tyhjilleen. Puistola seura päätti vuonna 2015 tehdä aloitteen, että tämä vanha Tenavatien kulttuurihistoriallisesti arvokas koulu saisi suojelumerkinnän. Ja silloinen kaupunginmuseon hallitus puolsikin sitä lausunnostaan, mutta jostain syystä tämä suojelumerkintä ei edennyt, koska Helsingin kaupunki katsoi, että sillä ei ole organisaatiossaan käyttöä tälle vanhalle koululle. Ja tämä oli monia vuosia tyhjinä ja asukkailla heräsi huoli koulun puolesta. Ja sitten Puistolan asukkaat iloitsivat kovasti, kun vuonna 2019 tuli tieto, että Touhulan yksityinen päiväkoti perustaisi tähän päiväkotiryhmän 52 lapselle. Ja he tekivät vuokrasopimuksenkin kaupungin kanssa ja aloittivat kunnostaa tätä koulua. Mutta sen jälkeen ihan mitä kaikkea siinä tapahtui, että oli syynä, niin Touhula katsoi, että se ei voi toimia tässä koulussa. Että todennäköisesti tässä oli ollut sitten kosteusvaurioita ja nyt myöhemmin on todettu, että on sädesientä ikkunoissa ja näin, niin he siirtyivät tähän vastapäätä olevaan paviljonkiin, jonka kaupunki sitten rakennutti tähän. Ja siinä on nyt kolme ryhmää ja nämä 52 lasta on tässä päiväkodissa ja tämä koulu jäi sitten tyhjilleen. Ja valitettavaa on, että kun Puistolassa ei ole nuorisotaloa, nuorisotilaa, niin täällä on aika paljon semmoista ilkivaltaa ja muuta, niin nuoret ovat tosiaankin sitten rikkoneet tätä koulua. Et kävimme viikko sitten perjantaina kiertämässä, niin siellä on lasinsiruja, että on ovia ja ikkunoita rikottu ja jonkun verran paikkoja särjetty. Joo, viikko sitten täällä oli kasvatuksen ja koulutuksen apulaispormestari Johanna Laisaari ja sitten oli tämä kasvatus- ja koulutuslautakunnan jäsen Markku Rantahalvari sekä tämän Aurinkometsän päiväkodin johtaja Saija Rikala ja varajohtaja Heidi Plataan sekä Helsingin kaupungin isännöitsijä Tuija Karjalainen, joka vastaa tämän koulun isännöinnistä, sekä Puistola-seuran hallituksen jäseniä, että puheenjohtaja ja sihteeri ja allekirjoittanut olivat paikalla. Ja tosiaan tekninen isännöitsijä kertoi, että väliseinät pitäisi purkaa ja täällä on tosiaan haitallisia niitä pah-yhdisteitä ja alakerta on kärsinyt vesivaurioista ja kostunut. Et valitettavasti niin kun täällä olisi merkittävä remontti, että ulkoseinät melkein ainoastaan olisivat kunnossa. Viimeinen niin kuin Helsingin kaupungin tekemä kuntoselvitys tämän koulun tilanteesta ja kuntokartoitus oli arvioitu noin 3 miljoonan euron arvoiseksi, mutta varmaan sitten tämä koulun tilanne on saattanut huonontuakin, mutta meillä on Puistolassa merkittävä pula näistä varhaiskasvatuspaikoista ja lähipäiväkotiperiaate ei toteudu täällä. Ja tämmöinen yksittäinen paviljonkiparakki maksaa kaupungille 2 miljoonaa euroa 5 vuodessa. Marraskuussa 2022 niin tein aloitteen tämän Puistolan vanhan kansakoulun kunnostamiseksi ja siihen tosiaan sitten tuli lausunnot kasvatus- ja koulutuslautakunnalta ja kulttuuri- ja liikuntalautakunnalta ja he totesivat niin kuin, että tavallaan tälle koululle pitäisi etsiä joku varakas operaattori, joka ostaisi tämän koulun ja kunnostaisi sitten ja kaupunki voisi sitten tarvittaessa vuokrata tiloja tästä käyttöönsä. Tai sitten he ehdottivat Tapanilan kylätilamallia,
jossa Tapanila-seura aikoinaan osti vanhan puukoulun ja kunnosti sen talkoilla ja pitää sitä nyt asukastilana ja erilaisena harrastustilana, mutta tämä iso kivikoulu on huomattavasti kalliimpi projekti kuin tämmöinen pieni puukoulu, että Puistola-seuralla ei ole mahdollisuutta tällaiseen järjestelyyn. Ja en tiedä, mistä löytyisi sitten tämä varakas operaattori, joka arvostaisi tämän arkkitehti Jalmari Peltosen hienoa 1930-luvulla suunnittelemaa koulua. Ja Puistolassa heräsi huoli, että viime vuoden lopulla myös käynnistettiin adressi, jossa ehdotettiin tämän koulun käyttöönottoa ja kunnostamista. Ja viime viikolla tosiaan annoimme tälle apulaispormestari Laisaarelle, niin kuin luovutimme tämän adressin, sekä tämän viikon keskiviikkona jätimme sen kaupunginvaltuuston valtuustoryhmille, ja tuolloin adressissa oli 967 allekirjoitusta, sekä siinä oli lukuisa määrä kommentteja, jossa vedottiin tämän vanhan kansakoulun kunnostamisen puolesta, koska todellakaan meillä ei ole asukastilaa eikä järjestöille eikä urheiluseuroillakin on puutetta, että tässä koulussa oli aikoinaan todella hyväkuntoinen liikuntasali, joka oli paikallisten urheiluseurojen käytössä. Että valitettavasti sitten näillä adresseilla, että kun tuntuu välillä, että kun kaupungin virkamiehistössä tai lautakunnissa sitten on päätetty jotain asioita, niin näillä adresseilla on aika pieni vaikutusmahdollisuus, mikä on todella väärin. Koska kuitenkin niin kuin Helsingin kaupungin strategiassakin on kirjattuna kuntalaisten kuuleminen ja myös kuntalaisten mielipiteitä pitäisi ottaa huomioon. Ja nimenomaan just tämmöinen adressi, että sillä olisi jotakin vaikutusta.